No niin, nyt me tarvittaisiin tähän akselin tähän päähän tehdä tällainen neliskulmanen poori. Mut se ei ihan onnistu samalla viisiin niin kuin me tehtiin tää kuuskulmanen, koska tää kuuskulmanen tehtiin tällaisen mutterin avulla, mihinkä mä sorvasin tämän 20 millisen reijän sisälle. Mä laitan tuohon ylös linkin, missä mä tein tän. Mut meillä ei oo neliskanttisia muttereita, eikä me saatais tuohon sorviin sitä, kun mulla on joku 3 leuka pakka siinä, niin mä en saa sitä mitenkään keskeisesti. Niin nyt mitä mä meinasin tehdä, niin kävin hommaamassa tällaisia korilaattoja. Näitten reikä on vähän yli 20
Nää ei ihan oo tiukat tähän. Laitetaan vähän teippiä tähän, sähköteippiä ympärille ja juntutaan mahdollisimman monta näitä tähän päällekkäin tai niinku päälle ja luotetaan siihen, että se ei pääse kääntymään. Toinen olisi, millä me saatais näpäkkä tällainen, niin hommata pikkasen pienempiä näitä korilaattoja ja sitten poralla tällaisella 20 millisellä poranterällä jyräyttää tähän keskelle 20 millin reikä, niin silläkin me saatais se näpäkäksi tähän näin akselille. Mut tää oli halvempi versio, niin me tehdään tälle.
Eli tässä on nyt palautusjousi, mikä vetää tämän yhdistäjän ihan perusasentoon silleen, että nämä on yhdistetty nämä vetari tänne tasauspyörästöön, eli neliveto on päällä. Ja sitten kun tästä tuohon laitetaan vielä nippa ja tästä vaijerista vedetään, niin se vetää tämän yhdistäjän auki ja silloin neliveto on pois päältä. Mutta sitten kun se vapautetaan sieltä ja lähdetään ajamaan, niin tää kun pääsee vähän pyörähtämään, niin se vetäsee takaisin nelivedon päälle. Näin. Nyt meillä on etuakseli periaatteessa niin kuin kasassa. Tää voi olla, että nämä tarvii vielä vähän lisätuentaa. Nämä raudat, etenkin tää puoli, kun tää on sen verran pitkä tää väli. Mut nyt se on niin kuin pääpiirteissään valmis. Siellä on yhdistäjä, millä saadaan neliveto pois haluttaessa. Sitten meillä on murrokset molemmissa puolissa. Ja vähän uutuuden jäykkää tässä tää vielä on. Mut mä luulen, että tätä kun aletaan pyörittelemään tuossa traktorin alla, niin tää hakeutuu kyllä paikkansa. Se oli palkepäivilläkin tää tasauspyörästö niin vähän jäykkä ensimmäisen päivänä, mutta kakkospäivänä se oli jo tosi kevyt pyörittää. Mä tosiaan laitan tästä näistä käytetyistä palikoista taas tuohon alapuolelle listaa, mitä uusia palikoita me tällä kertaa käytettiin. Sekä mä laitan linkin myös mun oheistuotekauppaan. Sieltä saa tällaisia
teepaitoja sekä tarroja sekä noita tallikahvilusikoita. Mut me nähdään ensi viikolla. Siihen asti pysykäähän terveenä. Se on moro.